Lokakuun 28. 2022. Mä istun saunassa niin kuin jotkut ehkä huomaakin. Skittaa handussa. Saan tätä laulua. Miksi skraka kaulassa? Ja liivit vanhat. Kuten huomaatte, sauna on kylmä, täällä on 20 astet vaan. Sähkö on niin pirun kaunista, ei kannata enää mennä istumaan lauteille. Mä vaan soitan skittaa, siinä ei oo sähköä. Akustinen peli vaan, tää on niinku huomaatte. Amerikkalaista tuotantoa ei oo tehty Kaukoidässä. Amerikan maalla väänsivät tämmösen soittopeliin. Sauna kylmä, pisset lämpösiä, kun itkä ei voi enää jäähdyttää, kun toi pärin sähkömaskin saa, niin hemmetisti. Ruokakassi painaa kiloja. Vaimo valittaa, se maksaa tonneja. Mä taisinkin jo mainita, että saunabisset, ne on ihan lämpöisiä, kun jääkaappikin on jo kiskottu seinästä. On 28. lokakuuta 22. Fyrkat loppu, jengi on tää on. Saunassa istutaan vaan, mut ei siellä ole edes kuumaa. Mulla on vaan 20 astetta plussaa. Eiks oo surkeaa? Skitta soi ja jätkät laulaa ja valittaa. Pisset on lämpöisiä, saunakin on lämmin. Mulla on tää epävireinen skitta, se on tämmönen.
kuuskielinen peli. Ja mä soittelen sitä saunassa, joka on kylmä kuin vaan. Ja mä sanon, että hei grabber, who's gonna go? Ja mietin, että